hei. Täällä on Santtu Boy. Totta kai. Mitä menee? Meitsi on vähän huonossa tilanteessa nyt. Ihmiset ei ymmärrä, minkälainen tilanne mulla on ollut. Nämä päivät on kulunut tosi hitaasti. Mä olin eristyshuoneessakin joku... mä olin ihan vittu pitkään. Mulla kuviikin, kun mulla on kauhea tänki tässä. Mä oon miettinyt, että mitäköhän sitä seuraavaksi alkaisi tekemään. Varmaan jotain yövideoita pitäisi tehdä joskus jossain, jos te tulisitte mukaan. No ei. Jos vaan uskollaatte. Tiedätkö kävis vaan City Walkin arealaan. No ei. Mut oikeesti mä yritän kerää nyt rahaa, että mä pääsisin Amsterdamiin. Tiedätkö vähän skukaa. Tiedättekö te? Sit mä itse on vaan sille la lulu. Tiedätkö? No joo, vähän gangstyliä. What up, my alien? No ei läppäällä. Mut jos te haluatte, että mä tuun liveen, niin tulkaa eka Donate. Mä kuulen tää ääni ihan selvästi. Vähän toi hassu ääni toi Donate. Mulla on kaiken näköisiä ääniä näköjään. Mä oon miettinyt, että mitäköhän sitä tekes? Mitä sitä tekes? No ei läpällä. Mun nenä on vähän tukos, kun mä puhun. Pitäis aukasta. Robota aukasee. Nyt heti. No niin. Joo, skussakabadagadaa. Tää on jatkunut vähän liikaa tää skuskadabagaa, joten minä lopetan tältä erään. Näkemiin, YouTubettajat ja durbettajat. Täällä minä olen jossain huoneessa, salaisessa lokerossa. Coca-Colaa ja kaikkea karamellia. Täällä minä asustelen tällä hetkellä. Mä oon miettinyt, että mitä noi on. Noi tossa. Toi. Mikä toi on? Onks joku semmonen 360 kamera? Näin. Mä oon miettinyt oikeesti. Täällä on kunnon ilmastoinnit ja valot. Tommonen yövalo. Tossa on mun paskar kannettava. Mitä mä en tee mitään. Paitsi välillä vähän rudee. Kello on ton verran. Katsotaan kaikki yhdessä kelloa. Tsa-tsam! Joo, meitsi on motherfucker. Teitsi on motherfucker. No ei läpää. Nyt siellä on aurinko. Äsken oli ukkonen. Aika jännää. Sakalakaa! Noniin. Hyvä. Den aika. Se on Jeesus. Morjentos.